Moro se on moi. Sano joo. Niin se oikeesti sanoo. Moro se on moi. No se on semmonen juttu, että näähän en silitä, jos ei oo pakko. Ensinnäkään sen takia, että mä en jaksa. Silittämisessä ei sinänsä ole mitään vikaa. No ellei sitten ole sellainen paita, jossa on kaikkia hilavitkuttimia, joka ei suoristu millään ja joka on vielä jotain hullua materiaalia, joka mahdollisesti menee pilalle siitä kuumuudesta, niin sitten. Toisekseen mun silityslauta on ihan nolo. Mun yksi kaveri sanoi mulle, että se ei tuu kylään ennen kuin mä oon hommannut uuden silityslaudan. Ylläri! Ei kannata miettiä vielä, tää on edelleen täällä. Tää on siinä mielessä hauska, että tässä on tällaiset säädittävät jalat. Eli yleensä mä istun tän kanssa lattialla semmosessa jooga-asennossa ja silitän. Mitä silitän? Oikeastaan siihen asti olen tehnyt niin, kunnes tajusin, että tänne voi kätevästi laittaa keittiön pöytätason päälle ja silittää siinä. Itse asiassa musta on hauska silittää silloin, kun mä saan suihkuttaa vettä sen vaatteen päälle. Mulla on yleensä semmonen pumppu vielä erikseen, että millä mä entistä enemmän kastelen, koska se on vaan. Ja mun porukoilla on sellainen hieno silitysrauta, jolla saa semmoista höyryä. Niin mä käytän sitä aina, vaikka se vaate ei mitenkään tarvi sitä. Tai vaikka ei sitä saisi edes silittää sillä. Lämmintä vettä, astioiden seesteinen kilke toisiaan vastaan. Siinä kaikki, mitä ihminen tarvitsee. Tiskaamisessakaan ei sinällään ole mitään vikaa. Ne kaikki kattilat ja pannut ja se pinttynyt lika ja sitten kun ne vaan kasautuu ja niitä on vaan joka paikassa ja siinä lopuu ikinä se työ. Ja lisäksi mun siskoa lainatakseni vesi menee kainaloon. Jos ette ymmärtänyt mitä toi tarkoittaa, niin koittakaapa laittaa joku märkä kattila jonnekin ylähyllylle. Jäiks! Mutta mun kaikista suuri inhokki kotityö on imurointi. Eikä sinänsä. Mä tykkään kyllä, että on siistiä. Mutta imuroiminen. Miksei kukaan keksi mitään semmoista oikeasti toimivaa keinoa, jolla niinku kokonaan välttää se imuroiminen? Tai siis, no onhan niitä imurirobotteja ja ne on kyllä tosi pelottavia. Ja sit toisaalta keskusimurointi. Mut siis kuka nyt sellaista hankkii oikeesti? Ja ne robotitkin maksaa ja ne törmää koko ajan johonkin seiniin. Tai niin mä ainakin kuvittelen, kun en omista sellaista. Mun yksi suurin ongelma on se, että se imurin johto on aina liian lyhyt. Ja se imuri törmää joka paikka. Joka ainoa se huonekalu, mihin se vaan voi ikinä jäädä kiinni, niin se jää. Voisiko joku kehittää oikeasti semmosen normaalin langattoman imurin? Akkukäyttöisen imurin. Bluetooth-imuri? En mä tiedä, mä sanoin vaan Bluetooth, koska kaiken pitää olla Bluetooth. Mut imuroinnissa on muitakin innoittavia juttuja. Yksi on melu. Koska jos kuuntelee esimerkiksi musiikkia, kun imuroi, niin se musiikin täytyy tulla kuulokkeisiin ja sit sen pitää tulla paljon kovempaa, että se peittää sen imurin melun, koska muuten sitä ei kuule. Hieno Nelli. Loogista päättelyä. Mut sit siinä on se ongelma, että mä onnistun aina repimään ne kuulokkeet pois mun päästä, kun mä imuroin, koska mä viuhdan niin hirveästi, koska se imurointi on sellaista tuskaa. Mä oon kehittänyt tähän kyllä keinon, että mä tungen ne paidan sisään, ne menee jostain.
sitten huonekalujen alle ei pääse kunnolla, sohvan alle ei pääse, niissä ei ole tarpeeksi niitä suuttimia, millä pääsisi niin hankaliin koloihin ja sit sinne imurin putkeen menee aina jotain. Siinä menee aina korvis. Miksi sinne menee aina korvis? Mulla on ihan sairaan tehokas tapa imuroida kaikkea, mitä ei pidä imuroida. Joo. Vapaasti saa käyttää tätä tuskamateriaalia myös jossain Ostos TV-mainostarkoituksessa. Olkaa hyvä. Olen kuvannut sen teille valmiiksi.